Hirvee. Hampaaton läski on syömässä täällä mrpaniini, kinkku, salomopaniinia. Tätä en ole tainnutkaan ennen maistaa. Avaathanpa sieltä. Ja vetäthän paniini esiin. Tuolta siellä sisällä näyttää. Kyllä siellä salomoviipaleita on ja salomulta tuoksuu. No, sitten maistamahan. Maku on oikeinkin maukas. Ehkä vähän kuivahko. Mutta hyvin vahva salomun maku. Kinkku ehkä jää vähän taustalle tuolla. Ja tätäkin voit kyllä vähän se suunnailla. Pitäisi totta kai valkospuli murskaa. Sehän se namiskuukkelia on. Suosittelen kyllä tätä valkoliekin valkospuli murskaa ostamaan. Tämä on kyllä ihan törky hyvää. Pikkasen vielä tuonne. Saadaan oikein kunnon mursun hönkäys aikaiseksi. Ja sitten tietenkin jallupenojahan sinne voi mukavasti laitella. Näitäkin pystyy pistää tänne reilummasti. Noin. Heti paremmalta näyttääkin. Oho. Nyt on oikein hyvä iltapala tässä. Voikin nukkumaan ruveta täällä menemään, kun kello on 10 illalla. Ei vanha jaksa valvoa. No, jättekö tulee hyvä valkospurin maku tuolla. Tätä paniinia kyllä suositella pystyy.
Nää ei mitään hirmu halapoja oo, mutta... Mutta äkkiä pääsee syömään, jos on kova nälkä. Ei tämä ole toinen parini tänään, että mitään muuta en olekaan syönyt. No, eikä muuta kerkeäkään syö, kun nukkumatti kutsuu. Aamulla sitten ennen aamulääkkeiden ottoa. Tuolla mulla näitä paniineja vielä jääkaapissa on. Käykähän hakemassa vähän salomopaniinia. Ne kaikki muut paniinit on ihan syötäviä, paitsi se veke-homma. Se ei ollut pitää mistään kotosi. No, tässä on kuitenkin 235 grammaa syötävää. Enemmän kuin roiske läpässä. Ja huomattavasti parempaa kuin mikään Atrian kumilätkä. Sinne männe. No. Tämä oli kyllä hyvän makunen. Tällaisen voisi arvonnaksi antaa 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni orangi, niin mäntäriili mehu. Oi, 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 oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.